Tässä on sitten Opetus TV viikon pulma tehtävä viikolle 48/2011, eli 28.11. alkava viikko. Ja kysymys kuuluu näin, että kirjoita luvut 1, 2, 3, 4, aina 9 asti ympyrän kehälle niin, ettei kahden vierekkäisen luvun summa ole jaollinen luvuilla 3, 5 eikä 7, siis millään niistä yksittäistä. Ja piirretään tästä kuva, siinä meillä ympyrä, ja sitten pitäisi tehdä tänne lukuja, eli esimerkiksi lähdettäisiin laittamaan sinne luku 1, noin, niin sen viereen esimerkiksi ei voisi tulla 2, sen takia, että 1 plus 2 on jaollinen 3. Sen viereen voisi tulla 3, koska 1 plus 3 on 4, ja 4 ei ole jaollinen 3:lla, eikä 5:llä, eikä 7:llä. No entäs sitten 3:n viereen? Voiko siihen tulla 2? Ei voi, koska 3 plus 2 on 5, ja se ei saa olla 5:llä jaollista. No voisiko tulla 3? No 3:sta ei saa käyttää 2 kertaa, vaan 1 kerran. 4 ei voi tulla, koska 3 plus 4 on 7. No sitten 5 olisi seuraava. 3 plus 5 on 8, eli ok. No sitten, mitäs 5:n viereen voi tulla? Siis voisi tulla 6. 5 plus 6 on 11, se ei ole jaollinen millään noista 3. No sitten 6:n viereen voiko tulla, mitäs meillä on käyttämättä? 4 on käyttämättä, voiko 4 tulla? 6 plus 4 on 10. Se on jaollinen 5:llä, ei voi tulla 4:sta siihen. Voiko tulla 7? No se voi tulla, koska 6 plus 7 on 13, ja 13 ei ole jaollinen 3:lla, 5:llä eikä 7:llä. No entäs sitten 7:n viereen? Käyttämättä on 4. No 4 voi tulla sinne. Siitä tulee 11. No sitten 4:n viereen mitäs voi tulla? Käyttämättä on, meillä on 2 käyttämättä. 4:n viereen ei voi tulla 2, koska summa olisi 6 ja 6 on jaollinen 3:lla. No voiko siihen tulla 8? Ei, koska 4 plus 8 on 12, joka on jaollinen 3:lla. No entäs 9? 9 plus 4 on 13, ok. No sitten, mitä on vielä käyttämättä? 2 ja 8 on käyttämättä. No 9 viereen voi tulla 2. Summa on 11, ei ole jaollinen noilla. No nyt meillä on käyttämättä enää 8. Meillä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. 8 on käyttämättä. Ei tullut ihan tasapainoisesti numerot tuonne ympyrän kehälle, mutta ei se haittaa. Mutta jos 8 laitetaan tuohon, niin 8 plus 2 on 10, joka on jaollinen 5, ja toisaalta 1 plus 8 on 9, joka on jaollinen 3. Eli tämä ratkaisu ei kelpaa. Mutta tarkoituksena olisi tuolla idealla löytää semmoinen järjestys noille luvuille, että mitkään kaksi vierekkäistä ei ole jaollinen noilla 3 mainitulla luvulla. Ei muuta kuin sitä pohtimaan, ja ratkaisunsa voi julkaista Opetus TV:n kommenttikentässä tämän videon yhteydessä tai vastaavasti YouTuben tämän videon kommentteihin. Kautahan kuka ehtii ensimmäisenä.